Voitko esitellä itsesi? No niin, Fuengirolan veneretket ja kapteeni Aleksi aka Delfiini Kuiskaaja. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Ja ketä meitä täällä on? Täällä on iloiset matkustajat tuolta Penamadenasta. Hienossa kunnossa, siellä ei ole tuulta eikä mitään. Tulee kiva reissu. Jääkaappi löytyy sitten tosta ja sieltä voi ottaa sitten ihan oman käden mukaan. Siellä on olutta, viiniä, limua. Limua löytyy. Jee. Moottori tässä on. Tässä on Volvo Pentan D4 300 hepponen. Nooni. Kyllä. Tällä reissulla nähdään delfiiniä. Ja tässä on 2 hyljettä. Että kyllä ihmisruumis osaa olla kaunis. Olen samaa mieltä. Niin, kyllä mun silleen on, että kun mä aamulla lähden töihin, niin ei kyllä vituta yhtään. Eksi hei, minkälaista se on se delfiinikuiskaaminen? Mä en näytä sitä ihan kokonaan, koska muutenhan kaikki matkii, mä voin pienemmät. Joo, ymmärrän. Tässä vaiheessa haluan kiittää jo Aleksia hienosta delfiiniristeilystä ja delfiinejä nähtiin. Totta kai. Kuiskaaja iski jälleen. Tästä tytöt tykkäs reissusta. Aivan mahtavaa ja ei mikä parasta. Aleksi meidän delfiinikuiskaaja, hän lunasti lupaukset sieltä ja mehän nähtiin niitä. Mitä sanoo Jokka?